On vapautettu myöskin takavarikoista, pakkolunastuksista. Tämän luxemburilaisen firman, joka sinne perustetaan, niin sen kaikki toimitilat ovat koskemattomia ja salaisia. Sitten kaikki, jotka sen, tämän puljun kautta tekee jotain, on vapautettu. Tai että niillä on periaatteessa syytesuoja, mitkä liittyy tähän niin kuin vakausmekanismin toimintaan. Niin oli tuossa niitä on loukkaamattomia. Ja sitten tietenkin täys salassapitovelvollisuus. Ja mitä jo totesin, niin se, että tämä vakausmekanismi, niin ei, että siis EU:n oma tuomioistuin ei pääse katsoa sen tilejä. Eli siis kyseessä on erittäin yksityinen ja erittäin suljettu systeemi, joka on hauskaa siinä mielessä, että, tai no okei, en mene siellä vielä siihen. Ja tämä on ihan niin kuin sivulause siinä muistiossa Hetemäen ja Kataisen allekirjoittamassa muistiossa on myös se, että koska kyseessä on niin kuin yksityinen rahoituslaitos, niin totta kai se sijoittaa niitä rahoja, mitä sillä on niin kuin löysänä. Ja että silloin kun on tilanne, että ei ole välitöntä tarvetta antaa tukipaketteja, niin nämä rahat tietenkin sijoitetaan eteenpäin raha epäomamarkkinoille. Tämä EVM pyrkii tekemään voittoja, kuten mikä tahansa muukin rahoituslaitos. Mutta sitten, tässä on erittäin hauska huomio. Eli jos tämän sijoitustoiminnan seurauksena tulee tappioita, niin ensimmäisenä tappiot katetaan vararahastosta. Muistiossa ei käy ilmi, että kuinka suuri tämä vararahasto on, mutta semmoinen on. En tiedä, kuinka iso se on ja kuinka paljon se kestää tappioita. Toiseksi siitä rahasta, mikä sillä on annettu, mikä jäsenmaat on antanut käyttöön. Ja kolmanneksi takuupääomasta, jonka tämä vakausmekanismi vaan määrää jäsenvaltiot maksamaan, jos näin siis käy. Ja jos kieltäytyy, jos niin kuin, parlamentaarisesti ja demokraattisesti toimiva, tai siis jos demokraattisesti valittu parlamentti päättää olla esimerkiksi maksamatta näitä tappioita tai näitä tappioihin meneviä viuluja, niin maalta viedään äänioikeus tämän EVM:n kokouksissa, siis koska se hallintoneuvos, mikä sitä johtaa, niin muodostuu niin kuin valtioiden päämiehistä. Eli sen jälkeen sillä ei ole äänioikeutta. Tarvittava summa otetaan muiden maiden veronmaksajilta, joka tapahtuisi muuten käytännössä nytkin. Eli jos Suomi vaikka kieltäytyisi maksamasta Kreikan paketin, niin oletan, että ei hyvin samanlaista käytäntöä toteutettaisiin. Sen jälkeen aloitetaan pakkotoimet sen tarvittavan summan lunastamiseksi tältä kieltäytyneeltä jäsenmaalta. Ja siltä ajalta, joka tähän pakkolunastukseen sitten menee, niin peritään erittäin korkea korko. Okei, mulla on vähän sekaisin nämä slaisit tässä. Mutta siis tässä tilanne siinä kohtaa, että Euroopan vakausrahasto, vakausmekanismi, joka on niin kuin luotu ylläpitämään Euroopan niin kuin rahoituksellista vakautta, niin joutuisi tilanteeseen, että se tekee tappioita ja joutuu perimään rahaa jäsenmailta, niin se varmaan aiheuttaisi jo markkinoilla aikamoisen kriisin. En usko, että tämä on kovinkaan todennäköinen skenaario. Mutta hauskinta tässä kaikessa kuviossa on se, että sen lisäksi siellä lukee ihan pokkana, että vakausmekanismi voi lainata rahaa rahoitusmarkkinoilta, pankeilta, yksityisiltä sijoittajilta, mutta ei Euroopan keskuspankilta. Eli se voi rahoittaa lainarahalla toimintaa, jossa se on itse niin kuin menettänyt rahansa ja sen pitäisi ylläpitää vakautta. Ja tämä tekee tämän niin kuin vakausmekanismin niin kuin toiminnan luonteen jotenkin erittäin kummalliseksi ja kyseenalaiseksi. Joo, ja sitten yhteenvetona voi sanoa sen, että siis tämä vakausmekanismi ei ole mikään Euroopan parlamenttiin tai keskuspankkiin tai komissioon tai mihinkään verrattavissa oleva EU-toimielin, vaan se on todellakin yksityinen yritys. Ja tilanne tekee hauskaksi se, että yksityinen yritys, joka pyrkii maksimoimaan voittonsa, vastaa myös Euroopan
vakaudesta ja sille on annettu liuta tehtäviä, jotka pitäisi kuulua Euroopan keskuspankille. Joo. Siis tarkoittaako tämä suomeksi sitä, että niin kuin Katainen ja Urpilainen on tehnyt niin kuin yksityisen yrityksen kanssa sopimuksen ja ei ole tässä mitenkään mukana vai? No on se mukana siinä silleen, että totta kai siellä on kaikki, että sen päätöksiä tekee just nämä valtiomiehet ja on se sillä tavalla kytköksissä siihen, että se ei ole nyt niin listoteoria, että siellä olisi niin kuin vain jotkut pahat kapitalistit tai pahat yrittäjät, jotka sen ottaisi valtaa. Se on aina suhteessa näihin maihin ja mailla on äänioikeus siellä ja ne päättää mitä tehdään. Mutta se ei ole toimielin. Sen lisäksi tässä mekanismissa tämä IMF-rooli kasvaa erittäin merkittävästi, koska oletetaan, että aina kun sen puolen käännytään, niin pyydetään myös IMF:ltä apua. Sen lisäksi, jos erittäin iso jos yksityissektori osallistuu tähän niin kuin Euroopan vakauttamiseen, niin se tehdään IMF:n sääntöjen mukaan. Tämä on myös suora teksti sieltä perusteluista tai... siitä muistiosta. Ja siellä on kirjattu, että yksityinen sektori osallistuu, jos suoritettu velkakestävyysarvio osoittaa, ettei sopeutusohjelmalla yksi ole mahdollista palauttaa velkakestävyyttä. Ja tämä on mielenkiintoinen lausahdus, koska jos ajatellaan, että Kreikalla on nyt toinen tukipaketti menossa ja se, tai tulossa ehkä, jos se ei kaatua ennen sitä, että miksi tähän yksityistä sektoria ei osallisteta, jos on päivän selvää, että nämä pelkät vakausmekanismin kautta tehdyt niin kuin toimenpiteet ei ilmiselvästikään riitä velkakestävyyden palauttamiseen. No totta kai poliitikot sanoo, että nämä toimenpiteethän nimenomaan palauttavat velkakestävyyden, kun leikataan ja säästetään ja yksityistetään. Mutta siis niin kuin teknisesti. Vähän niin kuin meillä oli uutisissa Itellan noin uudet YT-neuvottelut, ja siinä haastateltiin Itellan toimitusjohtaja, joka sanoi, että no niin, että näiden tekojen jälkeen olemme niin kilpailukykyisempiä ja tuottavampia ja teemme parempaa tulosta. Ja sitten siinä sen jälkeen haastateltiin pääluottamusmiestä, joka sanoi, että joo, varmasti näin, mutta sen jälkeen ei ole enää niin kuin työntekijöitä, jotka hoitaisi sitä hommaa. Että siinä ei oteta lyhyttä ja pitkää tähtäintä huomioon. No se, toi oli nyt semmoinen lyhyt läpiveto tästä mekanismin toiminnasta. Ja jos kiinnostaa, niin toi tosiaan toi, tää on niin kuin tehty tuon kansojen varallisuuden ryöstöretki tekstin pohjalta. Se oli niin pitkä se osoite, että otin tommosen lyhyemmän, mutta siitä voi tutustua siihen tarkemmin, jos se kiinnostaa. Okei, sitten mä siirryn tähän tästä mekanismista tähän viimeisimpään huippukokoukseen, jota aletaan nyt käsitellä ja josta on niin kuin suuri kalapaliikki on noussut näistä Suomen vaatimista vakuuksista, eikä oikein kukaan tiedä, mitä siinä tapahtuu. Mutta tämä siis, tässä huippukokouksessa laadittiin semmoinen 16-kohtainen päätöslauselma, joka allekirjoitettiin 21. päivä heinäkuuta. Tämä Eurooppa-neuvosto allekirjoitti. Tämä on sen päätöslauselman ensimmäiset sanat. Ja tämä kuvaa niin kuin tämän eurooppalaisen kriisipolitiikan prioriteetit täydellisesti. Eli, että we do whatever is needed to ensure the financial stability of the euroarea as a whole. Se on niin kuin täysin ensimmäinen asia. Sitten seuraava lause. We also reaffirm our determination to reinforce convergence, competitiveness and governance in the euroarea. Eli kaikki satsaukset investointeihin, työllisyyteen, hyvinvointiin, palveluihin sun muuhun tulee vasta sen jälkeen, jos se tasapaino saadaan jollain ihmeen konstilla, niin kuin tällä puljauksella ei edes ylipäätään aikaa. Mutta siis Eurooppa-neuvoston, Eurooppa-poliitikoiden, pankkiirien ensimmäinen päämäärä on niin kuin näillä toimenpiteillä palauttaa tasapaino. Ja tässä nyt on jotain niin kuin näitä, koska aina kun on huippukokous, niin siellä saavutetaan virstanpylväitä, jotka... Eikö talous kuitenkin ole sellainen perusta, mikä pohjalle, jos se on kunnossa, voidaan rakentaa sitten hyvä yhteiskunta. Jos talous ei ole kunnossa, niin sen pohjalle on vaikea rakentaa hyvää yhteiskuntaa.
se perusta on sitten rapautunut. Mutta nämä toimenpiteet rapauttaa entisestään. Niin se on ihan totta, että saattaa olla ihan väärää suuntaa ja varmasti mennäänkin monelta osin. Mutta jonkunnäköinen ratkaisuehdotus tuohon talouteen kuitenkin on esitettävä ja se on hyvin tärkeää. En voi vaan mennä siihen, että tämä talouden on kuralla, mutta panostetaan taaskin enemmän palveluihin ja kaikkea muuta. Mä palaan siihen vaihtoehtoon kohti ihan lopuksi. Joo, hyvä. Eli siinä huippukokouksessa päätettiin, että Kreikan, Irlannin ja Portugalin näistä saamista tukipaketeista, joita on nyt annettu varmaan joku 400 miljardia, eli 500 miljardia, en tiedä tarkkaan lukemaan. Niin näistä tuista, mitä ne on saanut, niin niiden laina-ajat korotetaan 15 vuoteen ja niiden korot lasketaan 3,5 prosenttiin. Ja tämä on se niin kuin yksityisten ja sijoittajien ja pankkiirien vastuu, mikä tässä niin kuin, tai pankkien vastuu, mikä tässä huippukokouksessa saatiin aikaan. Ja se on Kreikan osalta siis pienentänyt näiden pankkien saamia voittoja. Tai se tulee pienentämään näiden pankkien saamia voittoja noin 20 miljardia. Eli puhutaan hyvin pienestä vastuusta. Ja voidaan filosofisesti miettiä myös sitä, että onko vastuuta se, että sä menetät voittoja, vai vastuuta se, että sä, niinku, sä menetät ne voiton lähteet. Siis se on niinku ihan eri asia, että alkaako pankit kirjaamaan taseista alas ongelmajätettä ja pankkeja kaatuu ja joudutaan miettimään, että mitkä pankit säilyy. Vai se vaan, että pudotetaan niiden voittoja vähän. Toinen on se, että tässä huippukokouksessa päätettiin, että väliaikaisen vakausrahaston ja pysyvän vakausmekanismin roolia tullaan kasvattamaan ennaltaehkäiseviin iskuihin. Jos pyritään niin kuin vakauttaa rahastoa, rahoitusta ja ongelmamaiden niin kuin näitä ongelmia. Ja tämä on erittäin merkittävä asia, joka niin kuin on semmoinen yksi pieni kohtava siellä. Sitten en tiedä missä horroksessa tai mitä kamaa nämä Euroopan neuvoston jäsenet vetää, mutta siinä myös niin kuin asetettiin tavoite, että vuoteen 2013 mennessä, jolloin tämä vakausmekanismi astuu voimaan, niin euroalueen alijäämät on taas alle 3%. Ja sillä pyritään siihen, että euroalue täyttäisi edes omat kriteerinsä. Eli tällä hetkellä euroalue keskimääräisesti ei täytä Euroopan vakaus- ja kasvusopimusta. Eli alijäämä ei saa olla yli 3 ja velkasuhteessa bruttokansantuotteeseen ei saa olla yli 60 ja ne on molemmat heilunut ja tulee heilumaan. Siis velka tulee kasvaa ja alijäämä tulee kasvamaan siis tällä politiikalla aivan varmasti. Joten tämä tavoite on siis unelmaa, siis horrosta, euforiaa, jotain niin kuin todella kummallista. Miten voi reaalipoliittiset ihmiset asettaa tällaisia tavoitteita tällaisessa konjunktuurissa tai tällaisessa tilanteessa? Mutta se pointti tulee todennäköisesti olemaan se, että kun näitä alijäämälukuja ei saada hallintaan, eikä velkaantumista saada hallintaan, niin voidaan lisätä kontrollia, koska jo nyt on nähtävissä se, että tämän kriisin varjolla niin, lisätään liittovaltiokehitystä. On sanottu jo, että aletaan tsekkaamaan budjetit tarkemmin, on puhuttu finanssipoliittisesta elimestä ja niin edelleen. Ja sen lisäksi siinä huippukokouksessa päätettiin jo, että tätä Euroopan vakaus- ja kasvusopimusta vahvistetaan. Ei mitään hajua tietoa, mitä se tulee tarkoittaa. Siinä sanottiin vaan, että sitä vahvistetaan. Ja 2012 vuoden loppuun mennessä niin laaditaan jo tiukemmat budjettiraamit. Eli mun tulkinta tästä asiasta on se, että tällä mekanismilla ajetaan Eurooppaa ihan niin kuin konkurssin partaalle tietoisesti, jonka jälkeen on niin kuin hyvin reaalipoliittinen peruste lisätä kontrollia ylhäältä käsin. Koska ei tällaisia tavoitteita ei tulla saavuttamaan, ei ikinä.